niin, ja taas matka jatkuu kohti uusia seikkailuja. Siellä se on, mitä eilen käytiin illalla katsomassa. Sinne on yli 500 porrasta. En nyt lähde kipuamaan. Täällä on joku puisto, mutta sieltä taitaa olla ovet kiinni, portit kiinni. No niin, ja sitten mä etin pankkiautomaattia. Yksi löytyi, tai löytyi montakin, mutta kun kaikista ei saa mun kortilla. Täytyy löytää automaatti, mistä saa. Tossa oli yksi, mutta se oli epäkunnossa. Löytyi pankkiautomaatti. Mikähän paikka toi tuolla takana? No niin, nyt mä oon täällä hotellin tuulikaapissa tai motellin. Ja ei toi oo toi seuraava ovi auki. Mä kävin tuolta huoltoasemalta kyselemässä ja ne käski tulla tähän uudestaan tähän. No, mä odottelen tässä, että jos joku tulisi ton avaamaan tuon oven. Ja jollei tuu, niin tässä on ainakin paljon lämpimämpi kuin tuolla ulkona. Ja kuten näkyy, niin siellä on taas noin pilvet noussut tonne toi savusumupilvet. Et ei oo oikein kiva olla ulkonakaan. Ja siellä on ihan helkatin kylmä. En tiedä miten siellä nyt on niin kylmä. Varmaan toi tuuli tekee. Mutta tässä on ihan hyvä tässä tuulikaapissakin. Jos ei ketään tuu, niin mä pistän tähän näin mun makupaikkaan. Ja katsellaan tää mun motellihuone. Ja tää oli 7 tonnia. Elikkä ihan karvan yli ton 10. Tää on hyvä. Niin, ja täytyyhän meidän mennä katsomaan sit tietenkin täältä maisemat. Elikkä tommoset maisemat. Onpa nätti. Nuo ei oo niin nättejä, mutta tää on nätti tää vuorimaisema. No niin, uusi aamu ja uudet kujet ja mä lähden nyt aamupalan ostoon. Elikkä tuosta huoltoasemalta suklaapatuka. Siellä ei oo mitään leipiä eikä muita. Huomaa, että on taas jo korkeammalla. Täällä on jo näitä lumilaikkuja. Tää on auringon puolella tuolla toisella puolella. Tuolla on ihan lumessa nuo vuoret. Tuolta on tulos tunnelit. En tykkää. Onneksi ei näytäkään olevan kovin pitkä tunneli. No niin, nyt meillä on aamupalan aika ja hänelle laitoin tonne aamupalaa. Ja tässä on mun aamupala, joku tämmönen sämpylä, en tiedä, tai piirakka. Tämmönen. Siinä on ollut melkoinen minihostelli. No niin nättiä. Sitä ei tässä pysty välittämään, mutta koittakaa kuvitella. Sinne menivät. Mulle tarjottiin apua. Hän olisi vienyt hevosen kanssa tän mun rinkan. Oi kun oli ystävällinen. Mut en antanut. Pitkäksi käy jo varjo, mutta ei oo enää isoa tietä mitä kävellä. Niin tätä on ihan hyvä mennä vaikka hämärtyisikin. Mä tulin linja-autolle, koska tuossa kylässä ei ollut yöpaikkaa ja nyt mä katson, että mistä se löytyy se yöpaikka.
No niin, ja mä palasin sitten 10 kilsaa takaisinpäin bussin kanssa ja huomenna palaan sitten takaisin jollain kyydillä sinne, mihin tänään lopetin. Ja miksi mä en sitten nukkunut nyt sitten yötä teltassa oli se, että siellä ei ollut myöskään... Ja niin, en sen takia nukkunut siellä teltassa, koska siellä ei ollut missään mitään ruokapaikkaa, kahvilaa, kauppaa, ei mitään. Kartta kyllä näytti 5 hotellia, mitä mä epäilin kyllä jo sinne mennessä. Ei ollut ensimmäistäkään. Et niihin kartan juttuihin ei aina kannata uskoa. Niin, ja mulle tuotiinkin ruokahuoneeseen. Olisin halunnut syödä tuolla ihan alhaalla, mutta limon chai. Mutta he halusi tuoda se huoneeseen. Näytänköhän mä niin ryytyneeltä? Tämmönen aamualoitus tällä kertaa. Mä oon täällä lukkojen takana. Pääs pois täältä ennen kuin tää aukeaa tää baari. Voi vitsit. Joo, nyt on sit pakollinen vapaapäivä varmaankin tulossa. Riippuen siitä, mihin aikaan tämä aukeaa tämä paikka. Jos tää aukeaa vasta myöhään, niin mä en kerki paljonkaan kävellä. En tiedä, sitten voi olla, että mä vien rinkan jonnekin. Toiseen hotelliin, missä pääsee uloskin silloin, kun tahtoo. Joo. En tiedä. Oli kyllä aika jännä kokemus taas. Tää on aika vaarallista. Jos tulisi vaikka tulipalo, niin en mä pääsisi ulos täältä. No. Toivotaan nyt, ettei mitään tulipaloja yhtäkkiä syty missään. Niin, nyt mä olen ulkona. Tuli keittiön henkilökunta. Nyt vaan pitäisi keksiä, mitäs nyt sit seuraavaksi. Niin, nyt mä otinkin museopäivän. Ja katsotaan, mitäs tänään nähdään. Mitähän nää on? Ainakin on kovasti koristelliset nuo laatat. Heti huomaan. Näytti ensin tosi yksinkertaiselta, mutta tuo rakennus, mutta tuohan on tosi koristeellinen. Tosi oikein syviä kaiverruksia näissä. Onpa hienot. Ja asia täällä on jonkun jäännökset. Mä en viitti mennä sinne, kun pitää ottaa varmaan kengät pois. Semmonen. Elikkä toi olikin Aisha Pipin mauseleumi. Näköjään. 1938-1939 on jonkun, hetkinen, täytyykin lukea. Tämmöisiä jurttia, missä on jotain osteltavaa, mutta ne taitaa olla kiinni. Ei taida olla auki vielä. No niin. Siinä on torni, kellotorni. Ja mitäs täällä on? Täällä on nyt laitetaan pystyyn jotain huvipuistojuttua varmaan. Siinä on lapsille tommosia hyppypaikkoja. Ei oo. Turvaverkkoja. Eikö siinä on? Siinä laitetaan varmaan semmosilla köysillä kiinni. Kun tossa on tommoset lenkit roikkuu. No niin, ja sit siinä voi hyppiä. Sitten siellä on luistelukenttä. Nyt näkyykin paremmin, kun aurinko ei paista. Mitäkään rakennuksia nämä on? Ovet on kyllä tiukasti kiinni. Kauniita.
Mennäänpäs sisään. Täällä sanottiin, että ei saa videoida, mutta täällä kun nyt näköjään videoi muutkin, niin minä kans. Kun nolous. Se toinen mikä kuvasi, niin oli henkilökuntaa. Eli ne näki koko ajan kun mä kuvasin. No ei ne mitään sanonut. Tänne on saatu myös historian tuntua sillä, kun on laitettu noita kaikkia tommosia vanhan näköisiä näitä saviastioita tänne. Olisi kyllä paljon mielenkiintoisia kivoja paikkoja, mutta täytyy sanoa, että kyllä se vähän verottaa, että kun sanotaan, että ei saa kuvata ollenkaan. Ei sinne oikein tee mieli sit kauheasti mennä sisälle. Tässä on pitkä lista kaikkia historiallisia tapahtumia ja hyökkäyksiä. Joo, mä en ihan ymmärrä että miksei saa ottaa museoista kuvia sisältä. En mä usko, että se vähentäisi sitä kävijöiden määrää, vaan jos museo on mielenkiintoinen, niin silloinhan ihmiset haluaa mennä sinne, kun ne näkee, että tommonenkin paikka on olemassa. Ja mitä enemmän se niin kuin leviäisi. Et sit jos ei ihmiset haluakaan mennä sinne, niin johtuu siitä, että museo on huono. Mutta nää ei varmaan ole sitä. No niin, ja tämmönen huone tällä kertaa. Ja siellä on kylppäri. On tullut tämmönen patti tänne kantapäähän. Se on tulehtunut ilmeisesti. Mä pidän nyt vapaapäivän tänään. Tulikohan nyt pieni ylilyönti tässä ruoan tilaamisessa? Mun piti tilata iltapalaa, mutta mä nyt syön näitä ilmeisesti muutaman päivän. Et on tossa syötävää.